Terve. Tuli kävästyä tuolla Varkauden Rismassa tekemässä tämmöiset pienet viikonloppuostokset. Joten eiköhän esitellä ne. Otetaan tästä ensiksi reppu perinteiseen tyyliin eikä epäperinteiseen tyyliin. Spruittia. Rainbow ICT ja Lemon, mutta perkele, että on sokeriton. Piti olla taas puusiliva ja ottaa väärä purkki. No. Kyhne tapas sornishons garlissi. Valkuspuli kurkkuhommia. Ja sitten otetaan täältä puussukkata. Ranchersut jallupena chips. Patria Redford pekonipaniini savujuusto. Anton Riista Wallenberg et juures myyssi. Valkospuli kikkelsi. Ätriä artesani härkää polkat hippuri kastikkeella ja skermas perinoita. Kreendeli paahtopasisti maksi patonki. Anton kanavilee nuketit ja patistettu kriisi. Rebel Earth super spärdäri. Jesse Sipotle ränssi. Ja sitten toinen pusseroinen. Soap, Reen, Isetea, Mango. Tuo oli sentään sokerillinen. Maitua. Spruittia. Ja spruittia. Ostokset makso. Taisi olla karvaava ja 59 euroa. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian terveellistä, niin vedetään vähän simoja suihin. Tekiväs se höpy. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.